Mikä ajoitus? Rekin pistin päälle. Onko se päällä? Ja suulein siineri. Arska rupes paistaa. Joo, mennään tänne. Suppako tämä nyt on nimeltään tämmönen. Syvä jutka. Sitten tuossa näkyy tommonen tumma puurunko, niin se saattaa tältä kauempaa sitten näyttää semmoselta niinku joku musta hahmo. Se oli yhdellä videolla. Tuli jo vähän kyselyitä, että mikäs musta hahmo siellä seissoo, mutta nyt se ei tuo vastavallo, ehkä vieläkin mustempi. Joo, mahtavasti kulkenut hölökkä. Mahtavasti, eikä kippeenäkään juuri mikään paikka. Aivan fantastista. Onko se 17.5? Nyt se taisi se aurinko jo. Se oli semmoinen nopea näyttäytyminen. Valo kävi näyttäytymässä. Niin, tuli tuossa eilisessä video vähän, kun eilen katsoin tietysti aina itse hinnimä, niin huomasin, että tuli syleittyä aika paljon. Syljettyä. Ei se mitään. Pitää sylykkeen syleittää. Mutta meidän vaan tuo räkä, kylmät ilmat ja tämmöistä liikkumista vähän, niin tulee räkää erittyä. Ja toinen asia on sitten sitä, tuli mieleen sitä sylykemisestä, että kun ihmisellä tämä autonominen hermosto, joka toimii enempi tai vähempi, että emme itse sitä säätele, niin sehän jakkautuu kahteen osaan silleen niinku sympaattiseen ja parasympaattiseen. Ja sympaattinen on sitten just se, kun on toiminnan aika ja kaikkea rasitusta ja pitää olla suorituskykyä ja kenties jos jännittää. Ja sitten parasympaattinen taas silloin levossa ja siihen taas liittyy enempi ruoansulatuksesta tämmöistä toissijaista asiaa. Mutta tuli sitä mieleen yksi opettaja koulussa aikanaan. Niin semmoinen muistisääntö, että niin sitä hermostusta, että sympaattinen sylettää juuri tämä sylkeminen ja parasympaattinen paskattaa. Siinä sitä on helppo muistaa, että kummin päin se meni. Tuossa on tietoisku. Suppakuoppien pohjana alla. Kulla. Hieno puu tuossa. Tääkin on ihan hieno paikka tässä. Ei usko, että ollaan käytännössä ihan keskustassa. Niin. Tämmöstä se täällä on. Joo, mutta ei katsina sen kummempi. Ei mulla sen kummempia tämmöstä vaan päivitystä täältä ja vähän tunnelmaa ja sellaista. Linnut laulavat kauniisti. Joo, no niin, ei muuta kuin peace and love ja kaikkea hyvää. Tiistai vissi on päivä. Katsotaan sitten seuraavalla videolla. No niin, hei, tuli vei.